Joo, tilanne on nyt semmoinen, että mulla on tuossa 5 pajatsoarpaa. Tuossa keittelin kahvit just. Tuossa on 5 massiarpaa. Ja 4 massiarpaa. Eli mulla on nyt yhteensä 14 arpaa tossa. Niin katsotaan, minkä verran tulee voittoa. Mä en vielä rupea jokaista kuvaan erikseen, kun mä raaputan, koska siinä menisi ikuisuus, mutta mä raaputtelen näin ja katsotaan sitten, mikä on tulos. Eli 14 arpaa. Joo, pajatsot raaputettu. Ei voittoa. Ei voittoa. Ei voittoa. Ei voittoa. Jackpot. 2 euroa. Älkää ihmiset ikinä ostako pajatsoarpaa, tää on kyllä ihan täyskura. Nyt sit massiarpoi. Mä oon nyt 5 massia raaputtanut. Ei voittoa. Ei voittoa. Ei voittoa. Siinä osuma. Kymppi ja kymppi. Mä en ole vielä kattonut voittosummaa. 6 ja 6, tohon tuli ensimmäiseen, eli tossa on voitto, eli 5 massiarpaa, 2 voitto. Kyllä tää selkeästi parempi arpa on kuin toi pajatso. Vielä on 4 arpaa raaputtamatta, niin katsotaan sen jälkeen sitten paljonko noista tuli. Joo, viimeiset 4 arpaa. Ei voittoa. Ei voittoa. Voitto. Eli 8 ja 8 tuli siihen. Ja 14 ja 14. Eli 9 massiarvasta niin 4 taisi olla voitto, jos on väärin laskenut. Ja 5 pajatsoarvassa 1 voitto. Niin tosta lähetään sitten kymppi ja kymppi. Perinteinen 2 euroa. Tulisi nyt jotain vähän isompaa. Tuossa on kutonen. Katsotaan, miten mä saisin raaputettua tän silleen, että... Ja 2 euroa. Onko kaikilla 2 euroa? Herra jestas. Sieltä paljastui 5 euroa. Halleluja. Ja viimeinen. Täältä tulee nyt se jackpotti. 5 euroa. Eli 30 arvoilla mä sain siis 16 euroa. No, sentään jotain takaisinkin, mutta ei tällä nyt kuuhun mennä.